Mä oon Heini ja työskentelen sairaanhoitajana Hämeenlinnassa. Mä valitsin hoitotyön, koska oon aina halunnut helpottaa ihmisten oloa ja pitää heistä huolta. Mut käytännön elämän ja mun unelmatyön välillä on kuitenkin aika iso ero. Asiakkaita on paljon enemmän kuin mulla on aikaa hoitaa. Joudun usein tilanteeseen, jossa mulla on samalla viivalla astmaatikon tai diabeetikon seurantakäynti ja akuutti influenssapotilas. Jokainen heistä tarvitsisi mun apua, mutta kiireellisemmät menee edelle. Ja se tuntuu aina ikävältä, jos joku joutuu odottamaan. Mutta tänään mun unelma on muuttunut todeksi. Mun asiakkaat pystyy mittaamaan terveystietojaan luotettavasti kotoaan käsin. Verensokeria, astmaoireita, verenpainetta. Tiedot siirtyy suoraan meidän järjestelmään, josta mä voin seurata asiakkaan terveydentilaa päivittäin. Enää heidän ei tarvitse jonottaa terveyskeskuksessa pelkän seurantakäynnin takia. Ja samalla monet riskitapaukset saadaan kiinni jo ennen kuin he sairastuvat. Enkä mä ole ainoa, joka tätä tekee. Kaikki mun sairaanhoitaja- ja lääkärikollegat hoitaa asioita aivan samalla tavalla täällä Hämeenlinnassa. Mieheni sanoo, että tämä on sitä digitalisaatiota. Höpö höpö, minä olen digitalisaatio.